Huomenta vaan kaikille. Kiva saada chattiinkin viesti, että siellä on kuulijoita linjan toisessa päässä. Meitä on tosissaan tänään ilmoittautunut iso joukko tänne näin. Mikki ei tarvitse toimia. Joo, siellä varmaan teidän päässä ei mikki toimi. Jes, hyvä Markku. Niin teidän päässä niin mikit on vaimennettu, mutta chatti toimii. Ja chatti voi laittaa kysymyksiä tämän koko 30 minuutin ajan, ja meillä on sitten Miisan kanssa tuossa lopussa Q&A-sessio, mutta katsotaan, jos poimitaan tässä matkan varrella kysymyksiä myös. Ja aloitellaan, lähdetään liikenteeseen, ja tervetuloa munkin puolesta nyt kaikki tänne mukaan, ja tänään keskustellaan yrityskortista, hyödyistä, kokemuksista, käyttötavoista. Ja jottei tämä menisi ihan yksin puheluksi, niin me ollaan saatu yrittäjä Miisa tänne mukaan. Moikka Miisa, huomenta. Moikka, hyvää huomenta. Kiva, että sain kutsun mukaan. Yes. Mennään kohta tarkemmin Miisan ja vähän munkin esittäytymiseen, mutta puoli tuntia käytetään aikaa. Kiitos tässä kohtaa, että olette varannut sen ajan tähän. Tulee tallenne ja voitte jakaa sitä sitten edelleen teidän yrityksissä, jos on tarvetta. Ja vielä muistutuksena, että kysymyksiä mielellään tuonne chattiin ja me tykätään niistä ja pyritään niitä sitten ratkomaan tässä matkan varrella. Mutta sitten aloitellaan tosiaan Arttu ja mä eTaskun puolella vastaan liiketoiminnan kehittämisestä ja on ollut mukana tässä korttiprojektissa aika pitkään ja mulla on itsellä on paljon taustaa tuolta maksamisen parista ja ainakin mä itse koin tämän niin kuin positiivisena yllätyksenä, että me lähdettiin tekemään korttia ja semmoinen lyhyt briefi ehkä siihen ennen kuin mennään Miisan esittelyyn, niin eTaskun ajatus on aina ollut kuittirumban vähentäminen ja siellä me sitten jossain kohti mietittiin, että hei, että jokaista kuittiahan edeltää maksaminen, niin se yrityskortti voisi olla se looginen next steppi meidän tuotteen osalta, ja näin me tehtiin reilu puoli vuotta sitten, eli julkaistiin tuossa juhannusviikolla sopivasti meidän kortti, ja nyt ollaan eletty sitä kortillista arkea eTaskun kanssa nyt puoli vuotta, ja on siinä mielessä ihan hyvä aika ottaa myös yrittäjä tähän keskusteluun, koska eTasku on aina lähestynyt palvelun kehittämistä siitä näkökulmasta, että ei me itse osata kaikkea päättää ja ratkaista, vaan palaute ja sitä kautta tuotteen kehittäminen on se meidän tapa sitten tehdä entistä parempaa tuotetta. Ja ei pelkästään loppukäyttäjille, vaan kirjanpitäjille, eli meillä on tavallaan se koko putki on se meidän ajatusmaailma, että jokainen osapuoli siinä hyötyy sitten meidän tuotteesta. Mutta siinä ehkä mun alustussanat. Miisa, tervetuloa vielä, kerro vähän kuka sä oot ja mitä sä teet. Kiitos. Eli mä oon Miisa Kuoppa ja teen markkinointia, mutta sivutoimisesti toimin liikunta-alan yrittäjänä. Eli mulla on PT-valmennuksia ja sitten mä teen kasvojoogaa. Eli mulla on myös verkkokursseja. Mä suhaan vähän niin kuin paikasta toiseen, että välillä mä oon fyysisesti paikalla ja välillä mä oon sitten siellä verkon takana. Eli aika moneen paikkaan meen ja tuun ja välillä se elämä tuntuu semmoiselta kaoottiselta ja kuitit on missä sattuu. Ja tässä Artun kanssa käydään kohta läpi niitä mun ajatuksia ja kokemuksia, että miten tämä on helpottanut mua. Yes, ja viitataan myös tuotteeseen ja sen ominaisuuksiin tässä näin, mutta jos kaipaatte jotain lisäinfoa, että hei, mikä tietty ominaisuus rakentuikin, niin kurkatkaa meidän nettisivuja tai kysykää meiltä, niin autetaan siinä. Mutta lähdetään tänään vähän pureskelemaan tätä kortin käyttämistä siellä arjessa. Ja oikeastaan se, mitä me ollaan nyt eTaskussa huomattu, niin on se, että näitä kortin käyttötapoja niin kun, ja miten sitä käytetään, niin se on myöskin yrityskohtaista, ja Miisa pystyy kuvaamaan yhdestä näkövinkkelistä sitä, että miten se sitten tapahtuu. Ja
Me ollaan luotu palvelua siten, että siitä saisi sen riittävän informaation, eli korteista tulee notifikaatioita, kun sitä käyttää, ja siten se on niin kuin läsnä siinä ostotapahtumassa, maksutapahtumassa, koska se on niin kuin äärettömän tärkeää, että se on hyödyllinen ja mukava kokemus sitten sille kortin haltijalle. Ja meillähän on ollut kuitin kuvaaminen jo aikaisemmin, mutta mitä sä Miisa oot itse havainnut, kun me ollaan tuotu korttia siihen mobiilisovellukseen, että onko se sun käyttö muuttunut ja mitä siinä on tapahtunut, kun sä oot korttia alkanut käyttämään? No tiedätkö, mähän en ole järjestelmällinen ihminen ollenkaan, ja mä myönnän sen, ja tämä on yksi niitä, jos ajatellaan, että mitkä on niitä hyviä piirteitä ja huonoja piirteitä, niin tämä on se mun haaste. Ei ole koskaan, mikään ei ole järjestyksessä, kaikki on hukassa, käsilaukusta löytyy patterista lähtien kaikki. Niin välillä ne kuitit on taskussa, välillä ne on kassin pohjalla, mutta tavallaan toi kortti ohjaa niin kuin sinne oikeaan suuntaan. Ja nyt esimerkiksi, mikä mulla oli hirveän ihana yllätys, oli se, että kun mä maksoin kortilla, mä en sitten tietysti en kuvannut sitä kuittia heti, mutta siitä tuli välittömästi puhelimeen notifikaatio, että hei, että täältä puuttuu kuitti täsmäytä. No sitten se jäi kuitenkin mulla, että mä ajattelin, että no kyllä se muistuttaa, ja kuitti tuli sähköpostiin, ja sen mä latasin sitten e-taskuun, niin edelleen se näytti mulle punaista, että hei, täsmäytä, jonka jälkeen se oli helppo täsmäyttää, ja sitten se oli hoidettu. Sitten se oli vihreällä, mutta niin kauan se oli punaisella ja muistutti mua, että tavallaan mun ei tarvinnut itse muistaa sitä, vaan mä pystyin keskittymään kaikkeen muuhun, ja mä sain ne muistutukset. Ikuisesti Joo. kiitollinen. Toi on hyvä kuulla, että siitä on, koska me ollaan ajateltu niin, että pieni muistutus on se heräte tehdä jotain ja tavallaan, että mitä nopeammin se kuitin laittaa, niin sen nopeammin se on saatu tavallaan pois siitä niin kuin taskusta roikkumasta. Mutta meitä on niin kuin monenlaisia ihmisiä, että toinen haluaa hillota ne ja tehdä kerralla kaikki. Ja sitten ehkä se, niin kuin, että yrittäjilläkin, niin kuin mainitsit, että sulla tulee sähköpostiin se kuitti, eli näitä tulee niin kuin eri lähteistä, mutta tavallaan, että sulla olisi kontrolli siihen, että hei, että nyt mun pitäisi lisää ja hoitaa toi sitten eteenpäin kirjanpitäjälle. Hyvä kuulla toi kommentti. Ja onko sulla tullut, meillä on myöskin tuossa kuvassa näkyy muistutus puuttuvista tositteista, sä sanoit, että se jää sinne roikkumaan. Oletko kokenut sen, että muistutus on ihan ok? Mun mielestä se on tosi hyvä, koska jos, niin kuin, toki siis me ollaan erilaisia ja jollain tahti on toisenlainen, mutta mä menen niin hirveät vauhtia, että jos en mä sitä heti tee, niin mä en välttämättä enää, että jos mä oon aamulla ostanut, niin en mä enää illalla muista ylipäätään, mitä mä oon silloin aamulla tehnyt. Ja mun mielestä on tosi hyvä, koska silloin se ohjaa vaan se, että okei, että tämä on jäänyt multa ja tämän hoidan ja sen jälkeen se on vihreällä ja se on hoidettu. Musta se on tosi hyvä. Joo, kyllä. No, jos ajatellaan sitten ihan korttia, niin minkälainen kortin haltija sä oot? Tykkäät sä, että sulla on fyysinen kortti vai sopiiko sulle virtuaalinen kortti vai käytät sä Google tai Apple Paytä? Mikä sulla on? Niin onko sulla joku preferenssi tuohon puoleen? Itse asiassa mulla oli aikaisempaa, että mä hyvin vanhanaikaisesti halusin kaikki, että kortit on fyysisiä. Ja mulla on siis edelleen, mulla on fyysinen ja sitten mulla on virtuaalinen kortti. Mä käytän fyysistä korttia, kun mä käyn, jos mun tarvii ostaa esimerkiksi valmennukseen jotain. Nyt just kävin ostamassa köydet, niin ne ostin tuolla fyysisellä kortilla. Mutta sitten paljon on esimerkiksi verkkoalustaa tai jotakin kuukausimaksuja tai tämmöisiä, mitä on, niin mä käytän sitä virtuaalikorttia niihin, niin mä pystyn vähän sitten jaottelemaan myöskin niitä, että tietyt kulut menee virtuaaliselta kortilta ja tietyillä mä maksan sitten sillä fyysisellä. Joo, ja se mitä me ollaan tuossa matkan varrella huomattu on, että jos sulla on kaikki vaikka fyysisellä kortilla, niin jos sä sen kerran hävität, niin jos siellä on näitä kuukausiveloitettavia tilauksia, niin nehän sitten tippuu pois, kun sun pitää uutta korttia tilata, kun se kortin numero vaihtuu. Niin virtuaalikortti on tavallaan ollut semmoinen niin kuin turvallinen vaihtoehto ottaa semmoisia kuukausiveloitettavia tilauksia siihen rinnalle myöskin. Mitä tänä päivänä yrityksillä ja yrittäjillä aika paljon on erinäköistä softaa, mitä pitää tilailla siihen käyttöön. Sitten
mites toi kortin tilaaminen ja luominen? Meillä on mahdollista, että esimerkiksi virtuaalikortin saa hetkessä. Oletko sä testannut sitä tilausta tai oot testannut, mutta miten sä oot kokenut sen, että kun se virtuaalikortti tilasit, niin oliko sulla joku ennakko-oletus, että tässä menee aikaa vai oliko sä hahmottanut sen, että tämä tuleekin heti ja mä pystyn alkaa käyttää tätä? En. Fyysinen kortti oli helppo, mutta siinä virtuaalikortissa oli vähän jännitys ja sitten oli, että riittääkö taidot ja osaanko, mistä mä sen haen ja meneekö siinä aikaa näin, mutta siis se oli ihan äärettömän helppo ja se oli heti käytössä. Joo, hyvä kuulla. Vaikeinta oli ehkä, että tarvitsi nimetä se kortti, se oli niinku se vaikein Niin, siinä. kyllä. Joo. Itse olen nimennyt sen hyvin teknisesti, että siinä on mun nimi ja käyttötarkoitus ja sitten vielä V-kuvaamassa, että se on virtuaalikortti, mutta tähän ei kaikkien tarvitse tehdä. Että se on ehkä pyritty selkeyttämään mulle ja kirjanpitäjälle, että miten tämä homma toimii, että mitä mulla on virtuaalikortilla. Tuossa on tullut kysymys, että maksaako kortin tilaus tai käyttö lisää. Mä voisin siihen tässä kohtaa kommentoida, eli nämä yrityskortit sisältyy eTaskun maksullisiin tilauksiin, eli meidän maksulliset tilaukset on Basic ja Pro-versio, eli sieltä vaan tilaamaan, ja lopussa mä käyn vähän tilausprosessia lyhyesti läpi, eli sisältyy niihin. Mä kerron vähän uudesta ominaisuudesta, mikä tuli tuossa helmikuussa, ja käyn siinä sitten läpi tarkemmin vielä laskutuspuolta, mutta se on maksuton eTaskun maksullisissa tilauksissa. Yes. Sä oot yksin yrittäjä ja sillä tavalla itse näet sen niin kuin oman tavallaan niin kuin taloutesi, mikä siihen liittyy, mutta onko sulla niin kuin näkemystä tuohon, että on toiminimiyritys ja siellä ei välttämättä tarvitse olla pankkitiliä, niin onko tässä jotain niin kuin hyötyä siihen näkökulmaan vai miten sä sen koet? On, koska kun se yritystili ei ole pakollinen ja esimerkiksi siinä kohtaa, kun lähtee yrittäjäksi ja sulla ei ole vielä niitä tuloja, ja sitten voi olla, että siirtää sieltä henkilökohtaiselta tililtä ja sitten kun alat miettimään, että oliko tämä nyt sitten henkilökohtaista vai oliko tämä sitä yritys, ja se on semmoista venkslausta. Mun mielestä on helpottaa tosi paljon se, että mä esimerkiksi käytän sitä prepaidia, johon mä lataan sen X määrää kuukaudessa ja mä käytän sen siihen yritystoimintaan. Se helpottaa tosi paljon, koska silloin ei mene puurot ja vellit sekaisin ja kirjanpitäjä kiittää ja itsekin voisit huokastaa, että se ei ole niin vaikeaa kuin mitä aikaisempaa se oli niiden kuittien ja maksujen ja Exceleiden ja kaikkien kanssa. Kyllä. Ja toi on niin kuin hyvä kommentti siihen, että sitten kun me lähdetään vähän isompaan yritykseen, niin sitten me pystytään hallinnoimaan siellä eri käyttäjiä ja niiden maksurajat tulee tavallaan sitä kautta, mutta toiminimiyrittäjillä tavallaan saadaan sitten se erottelu siitä, niin kuin siitä, jos on vain oma henkilökohtainen pankkitili käytössä, niin saadaan vähän niitä kuluja sitten siirrettyä tai eriytettyä. No, kun käydään kirjanpitäjän kanssa läpi, niin kyllä mä sanon, että paljon tuli kiitosta sitten sen jälkeen, että kaikki on niin kuin selkiytynyt paljon ja mulla on itsellä paljon rauhallisempi olo, kun mä tiedän, että hei, että mun ei tarvitse tästä puolesta huolehtia. Joo, kyllä. Miten sitten toi analysointipuoli, datan ja kortin käytön, niin onko se semmoinen, että onko se kirjanpitäjän homma vai teekö se sitä itse vai riittääkö sulle vain, että sä näet nämä niin kuin ostotapahtumat? No, mä oon just tämä, jota ei hirveästi kiinnosta toi puoli. Mä haluan keskittyä siihen omaan tekemiseen ja sen verran mä haluan tietää, että mä tiedän, että missä ollaan menossa sen yrityksen toiminnan kanssa, että mitä on tuloja ja paljon on menoja, mutta se riittää mulle ja kaiken muun hoitaa kirjanpitäjä. Et mä oon niinku tietoinen siitä, että paljon mulla on rahaa käytettävissä, paljon sitä on tullut, että jos joku sitä kysyy, mutta kaikki muu on niinku, se menee tuolta yli mun. Sitten toinen, se joka osaa, niin se hoitaa. Joo. Ja meillä lukee hyödyt tilitoimistolle aineisto valmiiksi täsmäytettynä, eli tarkoittaa sitä, että
että kun Miisa on lisännyt sen kuitin siihen tapahtumalle ja vahvistanut sen, niin silloin se on kirjanpitäjälle valmiiksi täsmäytettynä, että jos siellä on automaattitilioinnit on käytössä, niin se on valmis sitten sinne kirjanpitoon vietäväksi. Ja voisin tässä kohtaa vielä selventää, eli meidän sovellus toimii siten, että kun sulla on ostotapahtuma ja kuitti siihen, niin me taustalla yhdistetään nämä kaksi sitten yhteen ja ehdotetaan sitä validia kuittia siihen ostotapahtumalle. Ja jos siellä olisi useampi ehdokas, niin sit niistä pitää valita, mutta yleensä siellä on niin selventäjät tekee, että pystyy laittamaan sen oikean kuitin. Ja muutama kysymys tullut tuossa, mihin mä voisin tarttua itse asiassa tässä kohtaa, että toimiiko kortti ulkomailla normaalin luottokortin tavoin, niin kyllä toimii. Visa-kortti toimii Visa-verkoston mukana ihan normaalisti. Ja sitten tämmöinen, että kortti ei ilmeisesti poista kuittien skannausta, ja tämä on siinä myös hyvä kysymys, koska kun me julkaistiin kortti, niin asiakkaiden yksi niin kuin ensimmäisestä reaktioista oli, että okei, mä en tarvitse kuitteja enää. Me ei oltu tätä mitenkään niin kuin kerrottu tätä tarinaa, vaan se oli semmoinen automaattinen oletus, joka tuli sitten e-taskujen käyttäjille. Ja toisaalta se onkin ihan luonnollista, koska puhutaan niin kuin tästä kuittien käsittelystä, mutta kortti ei poista sitä skannausta. Se poistaa sen siinä tapauksessa, jos se kauppias tarjoaa e-kuitteja. Ja tämä kortti on myös rekisteröity meidän e-kuittioperaattorin eli Receipt Heroon palveluun, niin silloin se kuitti tulee automaattisesti. Ja yksi käyttötapaus, mitä mä itse käytän, on VR, kun mä ostan junalippuja, kun matkustan työmatkaa Tampereen suuntaan, niin silloin se kuitti tulee mulle automaattisesti e-taskuun. Eli silloin mä en tarvitse mitään paperista kuittia, ja se on yhdistänyt sen, ehdottaa yhdistämistä suoraan siihen VR-ostotapahtumaan, minkä mä oon tehnyt. Ja tuossa oli Olli-Pekan kysymys, eli kuittidata ei saada vieläkään maksukortin kautta kirjanpitoon, että se kortti itsessään ei pidä sisällään sitä kuittidataa, vaan se on siellä kassassa ja se pitää sieltä sitten toimittaa eri kautta, että se ei linkity siihen korttidataan suoraan. Eli on tämä e-kuittimaailma. Ja Pekka kyselee tuosta maksuttomuudesta, niin mä käyn vähän vielä laskutusta läpi, niin selviää siinä sitten enemmän. Ja ehkä semmoinen nosto, että eroon yrityksen kulukorvauksista, niin tyypillisesti yrityksissä, jos ei yrityksen kortteja, niin tehdään aika paljon näitä kulukorvauksia edelleen. Hyppään seuraavalla slaidille. Mulla oli siinä vielä muutamia. Me ollaan näitä käytykin tässä näin läpi. Ja tuleeko sulla, Miisa, jotain ominaisuuksista vielä mieleen? Me ollaan käyty fyysistä virtuaalista korttia, vähän näitä notifikaatioita läpi, sun sitä niin kuin ostokäyttäytymistä tai tavallaan miten sä seuraat sitä, mutta tuleeko sulla mieleen vielä jotain niin kuin arjen ominaisuutta, mitä oot hyötynyt sitten yrityskortin puolelta? No kyllä mä ehkä, siis kun mä käytän sitä prepaidia, niin ehkä se tavallaan se, että se on tosi helppo, eli mä laitan sinne rahaa ja se on, no mulla on tullut nopeasti, mutta en uskalla tietysti luvata, että aina se on siinä päivässä, mutta että se raha on käytettävissä, niin se on tavallaan koko aika tietoa, että okei, että mä voin tähän kuuhun mä oon budjetoinut tämän verran ja tämä on se, mitä mä voin käyttää. Ja sä pystyt sitä niin kuin helposti seuraamaan ja e-tasku ohjaa eteenpäin, että jos on joku kohta tekemättä, niin koko aika ohjataan, että tavallaan ei tarvitse muuta muistaa kuin, että kun sä oot maksanut ja sitten se kuitti ja ne täsmäytetään, se on sitten siinä. Se helpottaa tosi paljon sitä arkea, kun ne on sitten yhdessä paikassa, eikä tarvitse kaivella monesta paikasta niitä kuitteja tai millä mä oon niitä maksuja tehnyt. Joo, kyllä. Ja mainitsitkin tuon prepaidin, ja me ei ole tässä käsitelty vielä, eli voi olla luottokortti tai prepaidi, ja ehkä vaatii pienen selvennyksen, mitä se prepaid tarkoittaa. Ja kun tämä kortti ei ole linkitetty suoraan sinne yrityksen pankkitiliin, jos olisi, niin me puhutaan debitistä, eli debitkortti velottaa sitä pankkitiliä
mutta prepaid-versiossa on siirretty rahaa korttitilille, meidän kortin myöntäjän Mynt AB, niin sinne on siirretty etukäteen rahaa ja sitä sitten käytetään. Ja ainakin jotkut yritykset kokevat, että tämä on sopiva tapa ja niin kuin tavallaan vielä lisää sitä turvallisuutta, että okei, tämä on se tietty summa, mitä on käytettävissä ja käytän sen. Luottokorttipuolella niin luottosopimus, haetaan luottoa ja sitten siinä on tietty luottoraja, mikä on sitten haettu ja se on sen kuukauden aikana käytettävissä. Ja mä käyn tuossa kohta vähän sitä laskutuspuolta läpi, niin selkenee sitten se. Yes. Muuttuvat tilanteet ja kortin hallinnointi. Onko sulla tullut vielä eteen mitään tilanteita, niin kun, että sun olisi pitänyt jotain kortin asetuksia tai lopettaa kortti tai tilata uusi tai sitten asettaa jotain rajoja, vai onko se ollut sulla niin kuin hyvin suoraviivasta, että se on kerralla asetettu ja ne toimii kaikki? Joo, en mä oikeastaan, siis silloin kun mä kortin tilasin, niin mä yllätyin ensin, että mä tilasin heti sen fyysisen, niin mä yllätyin, miten nopeasti se tuli, ja nyt vasta vähän aikaa sitten niin lisäsin sen virtuaalikortin, koska mä halusin tietysti nähdä, että miten nopeasti ja miten mä saan kaikki sitten vielä jaksoteltua, ja se helpotti entisestään se, että mä tiedän tosiaan, että ne kuukausimaksut menee tietyltä kortilta, ja se on sinne laitettu, niin ei ole vielä tullut semmoista, että tarvitsisi niinku sen enempää muuttaa mitään. Ehkä tuossa tuli kysymys, mä tartun tuohon muuttuvat tilanteet ja Teron kysymys, kortti ei toimi, jos prepaid loppuu. Kyllä pitää paikkansa, että jos ei ole niin sanotusti saldoa kortilla, niin silloin se kortti ei toimi, eli tarvitaan sinne rahaa. Ja voiko saldoa ylläpitää automaattisesti esim. Kuukausitasolla tai muulla semmoisilla lukituksilla, niin automaattisesti voi, tai se vaatisi sitä, että omaan pankkiin on tehty, että toistuvasti menee tietty summa, siirtyy, niin silloin se on niin sanotusti automaattisesti. Saadaan tietyt hälytysrajat, eli jos se saldo menee tietyn rajan alapuolelle, niin saadaan ilmoitus siitä, että hei, että nyt saldo alkaa loppua, että kannattaa lisää, jos on tarvetta käyttää. Eli nämä on ne toiminnallisuudet, jos prepaidia käyttää. Yes. Ja Terolla on tuossa kysymys, jos jotkut kuitit tulee A4-formaatissa, esimerkiksi hotellit ulkomailla, mikä on helpoin tapa liittää nämä e-taskuun mobiilista? No siinä tietenkin kuvaaminen on yksi vaihtoehto, jos se ei ole omasta mielestään toimiva. Mä kyllä suosittelisin ehkä sitä kuvaamista, jos on vain se paperiversio, niin se on se kaikista paras tapa sitten lisätä. Ja on tulossa tallenne Signelle tiedoksi. Hyvä. Mä hyppään tässä kohtaa. Meillä on 6 minuuttia aikaa, niin mä käyn vähän laskutusta uutta ominaisuutta. Eli kortin myöntäjänä toimii Mynt AB ja myöskin luoton myöntäjänä. Ja tässä kortin käyttötapauksessa niin nämä kortin tilaukset ja hallinnoinnit tapahtuu täältä Mynt AB:n käyttöliittymän puolelta. Koko tilausprosessi aloitetaan e-taskusta ja e-taskussa on sitten korttinäkyvissä, korttitapahtumat, nämä notifikaatiot, mistä ollaan tänäänkin tuossa puhuttu. Ja Mynt AB:n puolella mobiilisovelluksesta saa myös nämä kortin sensitiiviset tiedot, jos niitä tarvii, mitkä tarkoittaa sitten kortin numeroa, CVC-numeroa ja tämän tyylisiä asioita. Jos haluaa käyttää luottokorttia, niin meillä on 2 laskutusvaihtoehtoa. Meillä on SEPA-suoraveloitus, mikä meillä on ollut alusta saakkaan, eli se on täysin maksuton. SEPA-suoraveloitus tarkoittaa sitä, että annetaan valtuutus Mynt AB:lle kortin myöntäjälle, luoton myöntäjälle, ja tämä valtuutus toimitetaan myös omaan pankkiin, jolloin automaattisesti veloitetaan sitten se erääntynyt luotto eräpäivänä tililtä. Sitten meillä on verkkolasku, joka tulee kuukausittain, ja siinä on maksuehto on 10 päivää, eli saa maksimissaan korotonta maksuaikaa 40 päivää. Siinä on luottokulu 5 € kuukaudessa, ja sitten tämän voi pilkkoa myös pienempiin osiin, ja
osuus on 10% siitä laskun loppusummasta, ja tälle lopulle tulee korko 1,95%, ja se on se kokonaiskorko. Ja toivottavasti tämä vastasi sitten tuohon aikaisempaan harvoin mikään maksuton on oikeasti maksuton kysymykseen. Eli tässä on eli e-taskun Basic tai Pro kuukausikustannus, muuten ilmainen, jos käyttää prepaidia, SEPA-suoraveloitusta, jos menee sitten verkkolaskuun 10 päivän maksuehdolla ja mahdollisuuteen pilkkoa sitä laskua, niin sitten tulee 5 € kuukaudessa ja mahdollisesti 1,95% luottokorkoa, jos käyttää tätä laskun pilkkomisominaisuutta. Ja verkkolasku tosissaan tuli nyt tässä helmikuun alusta, ja sitä ennen meillä oli SEPA-suoraveloitus sitten tässä laskutusvaihtoehtona. Onko sinulla, Miisa, tässä kohtaa, mä poimin vielä tuosta kysymyksiä vähän lisää, hypätään niin sanotusti meidän Q&A-sessioon, mitä me ollaan tässä matkan varrella käytykin läpi. Mutta sä oot päässyt hyvin matkaan sen kortin käytön kanssa ja oot yksi niin kuin monista tavallaan eri yritysprofiileista, miten korttia käytetään. Sitten on niin kuin isompaa yritystä ja keskikokoista ja on vähän erinäköisiä tarpeita, mutta hyvin kuvastuu tavallaan se, että on fyysistä tai virtuaalista, on jotain nettiostoksia, tilauksia sieltä, on ihan sitä kaupassa ostamista ja näin. Että tavallaan aika monipuolisesti tulee jo sunkin arjessa sitä. On joo, ja sitten on niitä kuitteja tosiaan, mitä saat kaupasta, mitä kuvataan, tai sitten niitä, mitkä tulee sähköpostilla. Mutta että kaikki on niin kun mun mielestä ihan äärimmäisen helposti mennyt ja helpottanut tosi paljon sitä omaa arkea, kun sä voit keskittyä siihen core-tekemiseen ja sitten tämä muu puoli, mikä ei ole sitä omaa intohimoa eikä se kiinnostus ole siellä, niin se on helppoa. Eli sä pystyt oikeasti keskittyä puhtaasti siihen omaan tekemiseen. Joo, jes, hyvä. Nyt mä käyn nuo kysymykset vielä, mitä tuossa on tullut. Eli saako myös hälytyksen luottokortin kortteihin, jos rajan lähellä, niin kyllä. Sinne pystyy asettaa sen niin kuin hälytyksen voimaan. Ja mä rullaan vielä, että oliko tuossa jäänyt joku kysymys aikaisemmin. Toimii ulkomailla, siihen mä vastasin. Jos ei pilko, niin ei tule 5 € kulu. 5 € kulu tulee joka tapauksessa, jos valitsee verkkolaskun ja 10 päivää maksuehdon siihen, niin se tulee siihen joka tapauksessa mukaan. Joo, eli 5 € se on tullut nyt, kun me ollaan tarjottu verkkolaskua tästä helmikuun alusta, niin se on tullut silloin voimaan. Tuleeko SEPA-suoraveloituksesta laskukooste hyväksyntää varten sähköiseen laskunkiertoon, vai pitääkö ottaa verkkolaskutusesta koosteen saa? Koosteen saa, eli kooste tulee sähköpostitse, tai sitten on saatavissa kortin myöntäjän palvelusta, plus me tehdään kooste kirjanpitäjälle e-taskuun. Eli sieltä se on, mutta jos sen haluaa sinne laskukiertoon automaattisesti, niin silloin se verkkolaskun kautta tulee sinne sama tieto mukaan. Et silloin ehkä olisi se suositeltavaa, mutta jos kokee niin, että sen pystyy sähköpostista laittaa sinne sen koosteen, niin voi toimia myöskin niin. Oliko Pro-sopimuksen korttitilaus maksuton? Joo, Basic ja Pro, molempiin e-taskun maksullisiin tilauksiin, niin korttitilaus on maksuton. Ja maksullisuudet oli tosissaan sitten, jos ottaa luottoa ja verkkolaskua, niin sieltä tuli sitten 5 € ja sitten mahdollisesti korko 1,95, jos pilkkoo laskun loppusummaa. Hyvä. Kysymykset on käyty. Voi heittää vielä, mä voin tuosta poimia. Yhteenvetona, niin nyt täällä on varmasti niin kuin uusia tai asiakkaita, jotka ei ole korttiin aikaisemmin törmännyt, niin tilaus lähtee e-taskun web-käyttöliittymän kautta ja pitää olla admin kautta pääkäyttäjän tunnukset.
Ja myös hyvä huomioida se, että tarvitsee olla yrityksen nimenkirjoitusoikeus, kun lähtee korttia tilaamaan. Ja siellä on korttivälilehti, jossa on sitten aloita-nappi ja siitä pääsee sitten liikenteeseen ja se ohjaa. Meiltä saa aina tukea, jos siltä tuntuu. Jos kaipaa lisätietoja, niin etasku.fi/kortti ja sieltä voi jättää esittelypyynnön, niin me ollaan sitten yhteydessä. Ja ehkä käytiinkin jo miksi Korttia Plus sitä tuossa läpi, ja jos tuntuu, että haluaa kokeilla, niin totta kai voi lähteä kokeilemaan sitä ja ottaa esimerkiksi virtuaalikortti heti käyttöön, niin sillä pääsee nopeiten alkuun. Fyysinen totta kai kannattaa se tutustua, ja jos tuntuu, että se on omanlainen tai se oikea tapa, niin se tulee sitten postissa 1-2 viikkoa tämmöisessä paketissa. Onko väärinpäin? Täällä on kortti mukana ja sitten täällä on pikkasen tietoa siitä ja sitten täältä alta löytyy QR-koodi ja se ohjaa sitten aktivointisivulle ja sieltä pääsee sitten aktivoimaan kortin. Ja tämä kortin aktivointi tapahtuu kortin myöntäjän Mynt AB:n sitten mobiilisovelluksessa. Ja niin kuin ehkä tuosta Miisan puheesta kävi ilmi, että yrittää edes fokusoida omassa tekemisessä, niin me pyritään sitten muistuttaa, että hei, kuitteja tänne kannattaisi laittaa, näistä se puuttuu. Et ehkä mä nopeasti sanon ihan loppuun vielä, että se mikä on kanssa tosi kiva, niin kun sulla on puhelimessa e-tasku, niin sä näet myöskin koko ajan, minkä verran sä oot sitä korttia käyttänyt. Eli sekin pysyy, että ei tarvitse niinku muistaa, että minkä verran ja mitä on jäljellä, vaan se näkyy suoraan siinä heti kun avaa appin, niin Kyllä. se on siihen näkyvillä. Kysyttiin vielä, että hävinneen kortin sulkeminen normaalisti Visan kautta. Sen pystyy sulkemaan suoraan sitten kortin myöntäjän käyttöliittymän kautta, että sieltä voi laittaa vaan sulje, niin onnistuu sieltä sitten. Tai pystyy laittamaan niin, että sitä ei voi käyttää, että sen käyttötapauksen mukaan. Jos tuntuu, että se on hävinnyt kotona, niin ei ole pakko kokonaan kuolettaa. Hyvä. Aika kiittää. Kiitos kun tulitte tänne ja mukavaa loppuviikkoa kaikille. Kiitos munkin puolesta ja kivaa loppuviikkoa. Moi moi. Moikka!